hyvät nämä kasvihuone- ja istutuslaatikot on tehty puusta ja ne on käsitelty sisäpinnalta semmoiselta patioverso puuöljyllä, mikä soveltuu myös vihannesten kasvatukseen, samoin kuin nämä puukehikko, mikä menee tuossa ympärille. Ja pohjalle mä laitan pahvia. Sitten mulla on säästetty nämä puutarhajätettä, lehtiä ja semmoista, niin ne tulee sitten tuohon pohjalle ja sitten tulee muuta. Ja sitten vasta kasvit. Mutta tähän tulee vielä yksi lauta niin tähän ylös, mutta nyt on helpompi täyttää, kun se reuna ei ole niin korkea, niin sitten vähän työskennellä siinä. Sen takia sitä ei ole vielä laitettu siihen. Mä harhoittelen näiden paikka-aikaa niin, että mä teen vaan näillä ruukuilla noi kohdat, niin mä näen sitten vähän, miten ne istuis tänne. Toivottavasti nämä pysyy, kun niillä oli kato tuki siellä verannalla, mutta nyt mä en saanut niitä sitten tietenkään mukaan, niin mun pitää tukea kaikki tomaatit. Niitä on kyllä aika monta, että jos joku menee poikki, niin sitten menee.